Hyvät katsojat, tervetuloa ohjelmaan mukaan. Tänään me puhumme suomalaisesta arkkitehtuurista ja Finlandia-palkitusta hankkeesta Puolan Varsovassa. Juutalaisen historiamuseon palkinto luovutettiin Musiikkitalolla 4.11. ja se on kohde, joka oikeastaan 50 vuoteen on yksi merkittävimpiä arkkitehtonisia luomuksia. Ja minulla on kunnia pitää vieraana professori ja arkkitehti Rainer Mahlamäki. Tervetuloa. Kiitos. Tämä oli merkittävä hanke Puolan juutalaisen kansan ja museon palkinto luovutettiin teille Musiikkitalolla. Minkälaiset olivat tunteet tuossa hetkessä? No, kyllähän siinä hienolla tavalla sulkeutuu lähes 10 vuoden urakka. Työ on ollut pitkä, ei vaan minulle, vaan meidän isolle joukkueelle, joka tätä työtä oli tekemässä. Ja kyllä se tuntui aika todella hienolta saada ikään kuin loppuhuipentumana tämä palkinto. Ja iloitsin palkinnosta vielä senkin takia, että mä toimin vuosi Arkkitehtiliiton puheenjohtajana. Ja muistan jo, että silloin jo keskusteltiin siitä, että Suomeenkin pitäisi saada arkkitehtuuripalkinto, jonka avulla muistetaan hyvälaatuista arkkitehtuuria ja rakentamista. Tällainen on olemassa muun muassa meidän naapurimaassa Ruotsissa ja monissa muissa Euroopan maissa. Niin käsittääkseni tähän palkintoon ei liity varsinaisesti rahalahjaa, mutta se on kuitenkin kunniakas ja arvokas huomionosoitus, jonka Arkkitehtuuriliitto Sixten Korkmanin professorin ojentamalla teille antoi. No näin juuri. Anneta varsinaisesti rahapalkintoa, mutta eikä se minusta ole tarpeellistakaan. Tässä annetaan kunniakirja ja kauniisti sidottu kukkakimppu, että kyllä nämä riittävät ikään kuin ulkoisiksi tunnusmerkeiksi tästä palkinnosta aivan riittävästi. Niin tämä rakennus valmistui keväällä 2013 ja nyt se on auki. Sinne ennakkotietojen mukaan odotettiin vuositasolla noin 500 000 kävijää, jos muistan oikein. Näyttääkö siltä, että tavoitteisiin päästään? No, rakennuksen ovet avattiin yleisölle 2013 huhtikuussa ja nyt viime elokuuhun mennessä siellä oli vierailut noin 400 000 ihmistä. Ja kun otetaan huomioon, että näyttelyt eivät olleet vielä avoinna, niin kyllä kaikki merkit viittaa siihen, että se 500 000 kävijän tavoite tullaan ainakin nyt ensimmäisinä vuosina saavuttamaan. Niin tämä näyttely on tämmöinen narratiivinen keskiajalta ihan tähän päivään juutalaisen kansan historiasta. Minkälaisia palautteita siitä on tullut? Onko teillä siitä tietoa täällä toimistolla? No kyllä, ensinnäkin siellähän on nyt todella ollut aikamoinen ruuhka, että tiedän sen, että tässä viimeisten nyt viikkojen aikana, sen jälkeen kun näyttely avattiin, siellä on ollut useita avoimien ovien päiviä, siellä on tuhansia ihmisiä käynyt päivittäin. Näyttely todetaan laajaksi ja hyvin perusteellisesti tehdyksi, ja se on iso ja se vaatii kyllä katselijalta jonkin asteista keskittymistä, että siitä saa kaiken mahdollisen irti. Sekä rakennus että tämä näyttely, kyllä ne ovat siellä hyvän palautteen molemmat saaneet. Että nyt ainakaan vielä ei ole kuullut erityisemmin mitään soraääniä. Niin tuossa vilahti jo, että 10 vuoden prosessista on kysymys. Oliko näin? Lähes 10 vuoden kilpailu käynnistyi huhtikuussa 2005 ja silloin on ensimmäiset viivat tätä hanketta varten vedetty. Kuinka monta toimistoa osallistui kilpailuun? No tämä oli kaksivaiheinen kilpailu. Tähän haettiin edellisten referenssien perusteella ja siinä oli lähes 200 arkkitehtitoimistoa, jotka siihen haki. Ja me oltiin onnekkaita, niin sanottuja lyhyt listattuja. 11 toimistoa valittiin loppusuoralle ja heiltä pyydettiin sitten varsinainen suunnitteluehdotus. Ja kysyn näin, että varmasti toimeksiantajan taholta esitetään arkkitehdille erinäisiä toivomuksia. Minkälaisia toimuksia te saitte toimeksiantajan taholta? No, tässä oli hyvin minusta perusteellisesti ja selkeästi valmistettu kilpailuohjelma. Että kilpailuohjelma muodosti oikeastaan sen koko pohjan, että mikä oli se järjestäjän statement, mitä he halusivat löytää ja saada tämän kilpailun avulla. Ja kyllä siinä korostettiin
erityisesti kahta asiaa. Ensimmäinen oli se, että tämä rakennuksen täytyy istua siihen sille varattuun paikkaan hyvin. Sen ei saa olla liian korkea, sen ei saa olla liian suuri. Se on puistoalue tänä päivänä. Siinä on kaksi merkittävää muistomerkkiä. Nämä piti ottaa huomioon. Eräällä tavalla kehotettiin varovaiseen ja tämmöiseen ympäristöä kunnioittavaan arkkitehtuuriin. Se kävi hyvin selväksi. Ja toinen asia oli se, että kilpailujärjestäjä halusi, että tämä rakennuksen ydin, eräällä tavalla sydän, aula-alueet, kun ihminen astuu siihen rakennukseen sisään, niin että se on elähdyttävällä tavalla suunniteltu. Ja ehkä kolmantena asiana vielä piti ottaa sitten huomioon se tosiseikka, että tämä näyttely, siitä oli pitkälle tehty käsikirjoitus ja siinä oli myös aika pitkälle tehtyjä suunnitelmia. Ja meidän piti tavallaan tämä rakennus sijoittaa huomioiden se näyttely ja sovittaa meidän arkkitehtoninen ratkaisu tähän näyttelyyn. Siis todella vaativa. Tämähän on rakennuksena muutakin kuin museo, siellä on opetustoimintaa ja muuta kulttuuritoimintaa. Miten vaikea, jos näin voi kysyä, oli sovittaa näitä eri toimintoja museon rinnalle? No tämä Varsovan juutalaishistorian museo, tämä on hyvin nykyaikainen museo juuri tässä mielessä, niin kuin sanoitte. Täällä on monia toimintoja ja tässä ehkä juuri tämän kautta korostuu kulttuurirakennuksen luonne. Avoimuus ja se, että tarjotaan myös ihmisille muuta kuin pelkästään tämä näyttelykokemus. Siellä on todella, siellä on iso auditorio, monikäyttöinen auditorio musiikkitapahtumille, puheille, seminaareille. Lasten koulutuksella on hyvin tärkeä rooli museon toiminnassa ja ylipäänsä palveluiden tarjonnassa, ravintolat, kirjastot ja niin poispäin, vaihtuvan näyttelyn tila. Että tällä tavalla tämä museon, sanotaan ammattikielellä, konsepti, se ohjelma oli laadittu niin kuin hyvin usein tehdään nykyaikaisten museoiden ja näyttelyrakennusten kohdalla. Museorakennus on itse asiassa sellainen, jonka käyttöä jopa hiukan tänä päivänä vältetään, koska se viittaa johonkin pelkästään taaksepäin katsovaan. Tämän rakennuksen tehtävä on katsoa tulevaisuuteen ja tarjota uudenlaisia kulttuuripalveluita varsovalaisille ja kansainvälisille vieraille. Niin tuo alue on tietysti todella vaativa, koska se on sen aikaisemman getton paikalla, jos näin voisi sanoa. Tuossa vilahti tämä aulaan sisään astuminen ja tilakokemus. Siinä olette todella onnistuneet suunnittelussa. Se on saanut paljon kiitosta. Tehtiinkö tästä kohteesta pienoismalli ensiksi? Millä tavalla tämä lähti ikään kuin syntymään, ensimmäiset viivat kun piirretään, niin minkälainen se prosessi oikein oli suunnittelussa? No kyllä se lähtee ensiksi. Se on aika monimutkainen vaihe ja ihan selvää formaattia ei ole, että kuinka työ lähtee liikkeelle, mutta kyllä se yleisimmin ja useimmin tässä meidän tapauksessa lähtee pienten piirrosten tekemisestä, että jollakin tavalla se ohjelma, mikä meille annetaan, mikä on huoneluettelo, suurin piirtein ne pinta-alat koetellaan niin kuin sovitella siihen paikkaan ja katsotaan hiukan, että kuinka isoksi se rakennus siinä paikassaan kasvaa ja minkälaisia ikään kuin toiminnallisia mahdollisuuksia se tarjoaa. Ja se on sellainen testivaihe, jossa kokeillaan myös vähän niin kuin hulluja ideoita, että tehdään moniin kerroksiin tai kätketään rakennus kokonaan maan alle. Aivan ensimmäinen piirros, mikä tästä rakennuksesta on tehty, niin se on itse asiassa meidän kansallisen lentoyhtiön jätepussiin, joka sieltä taskusta löytyi, niin siihen piirretty pieni piirros tästä rakennuksesta. Vähän näin pohdiskeleva piirros, että miten tätä lähtisi sitten lähestymään. Mutta tuolta arkistosta löytyy paljon semmoisia vähän kämmenen kokoa suurempia pieniä piirroksia, missä sitä ratkaisua haetaan. Että arkkitehdin työhön liittyy hyvin olennaisesti tämä perehtymisvaihe. Että se on aivan välttämätön, että mikään inspiraatio ei tule ilmasta, että eikä kanna sitä työtä yksistään. Että kyllä sillä täytyy olla aina takana tämmöinen selvitysvaihe. Että meillä on täällä päässä semmoinen oma, niin kuin meillä kaikilla ihmisillä, oma kovalevy siitä omasta ammatistaan. Ja se tietysti on monimutkainen prosessi. Se alkaa tuottaa sieltä sitten
yhdistelevää tietoa ja käynnistää tämän prosessin. Pienoismalli tuli sitten vähän myöhemmin mukaan. No, arvelisin näin maallikkona, että tietokoneiden aikakausi on tuonut arkkitehtisuunnitteluun oivallisen avun. Onko näin? Verrattuna tähän perinteiseen piirustuspöytään. No se on työkalu, se on ihan työkalu, 100-prosenttinen työkalu tänä päivänä ja voi sanoa, että mä olen huomannut, että ihan nuorin polvi ja opiskelijapolvi, he eivät oikeastaan enää juuri kynää käytä, että ensimmäisetkin viivat tehdään sillä tavalla, että tehdään piste ja toinen piste ja viiva väliin tai koneella lähdetään hahmottamaan tätä suunnitelmaa. Mennään tähän museon luonnehdintaan. Sitähän on tietysti siellä vierailleet asiantuntijat ja muutkin vieraat kehuneet laajalti ja luonnehtineet omalla tavallaan, mutta mikä on arkkitehdin oma luonnehdinta tästä museosta ja keskuksesta? No, totta kai tämä, miltä se nyt tänä päivänä näyttää ja minkälaisen vaikutuksen se tekee kävijään, se on se lopullinen päämäärä aina, että se on eräällä tavalla tiivistelmä siitä työstä, mitä me ollaan vuosien aikana tehty, että minkälainen on se vaikutelma, ja se on se totta kai kaikkein tärkein. Ehkä arkkitehtina erästä asiaa haluaisin nostaa tämän rinnalle, jota ei monta kertaa huomata, että se työ, mitä me teemme tällaista rakennusta varten, se perustuu hyvin paljon tämmöisen erilaisten huonejärjestysten pohtimiseen ja niiden yksittäisten tilojen toimivuuteen, että tämmöinen mistä rakennukseen tuodaan huolto, millä tavoin ravintolan huoltoliikenne järjestetään, millä tavalla siellä rakennuksen sisällä ihmiset, myös työntekijät, jotka työskentelevät, siellä on lähes 100 ihmistä työssä tässä rakennuksessa, millä tavalla he liikkuvat siellä häiritsemättä vieraita ja millä tavalla vieraat voivat heitä tavata. Siellä on erilaisia tapahtumia, jotka eivät saa häiritä toisiaan. On kaksi sisäänkäyntiäkin itse asiassa yleisölle ja niin poispäin, että se on eräänlaista näkymätöntä arkkitehtuuria, jota me emme aina huomaa. Ja onnistuessaan se tarkoittaa sitä, että sieltä on helppo löytää erilaiset asiat, erilaiset huonetilat, paikat, mitä ihmiset haluavat nähdä. Niin tuossa aiemmin vilahti huoneluettelo, tällainen termi. Kuinka monta huonetta tässä rakennuksessa on tai tilaa? No, niitä on satoja, että hädin tuskin niissä kaikissa on ehtinyt käydä valmistumisen jälkeen. No, lopputarkastus kun tehdään, niin kierretään lyhyesti lävitse, mutta kyllähän siellä on tämmöinen julkinen rakennushan jakaantuu aika selkeästi tämmöisiin päätiloihin. Niin kuin tässä nyt on aulatila, on totta kai tässä erityinen päätila, ravintolatilat, näyttelyt ja niin poispäin, mutta sitten on hyvin paljon tämmöisiä tukitiloja, avustavia tiloja, jotka ovat vähän siellä niin kuin piilossa. No, millä tavalla tämä juutalaisen kansan kärsimys ja tuho vaikutti sitten tähän muotokieleen ja yleensä tähän rakennuksen henkeen? No, tämä oli tietenkin tässä lähtökohdassa ja lähtökohtana aivan niin kuin erityinen, koska rakennuspaikkahan, vaikka se nyt on, niin kuin tuossa aiemmin sanoin, puistoalue, se on Varsovan keton ydinaluetta. Ja tältä alueelta, tästä paikasta ihmisiä vietiin siihen lähettyvillä olevalle rautatie pihalle ja kuljetettiin edelleen sitten tuhoamisleireille, keskitysleireille, pääasiassa tuhoamisleireille, että tämä on sillä tavalla, moni on sanonut, että tämä on suuri hautausmaa muistomerkki samalla tämä paikka. Ja totta kai tämä vaikuttaa niihin valintoihin, kun mietitään sitä arkkitehtuurin kieltä, mitä se rakennus kertoo, koska väistämättähän rakennus on aina myöskin viesti siitä sisällöstä, hiljaisuus, mutta samalla myöskin optimistisuus ja elämänusko, jota tässä on haluttu myös nostaa esille, että elämä jatkuu ja tulevaisuus antaa historian kehitykselle aina parempia mahdollisuuksia. Aulatilan astuessa on kuvattu tuota tilaa hartaaksi. Oliko se jonkinlainen pyrkimys, että siinä olisi tällaista niin kuin kirkollista vaikutetta? No, ehkä hartaus on juuri terminä hiukan niin kuin kirkkoon tai kirkollisuuteen viittava, että ehkä mä en mieluummin käyttäisin sanaa, että se on puhdas tila sillä tavalla, että sitä ei ole rasitettu, sanotaanko, arjesta tutuilla muodoilla ja aiheilla. Se on erityinen paikka, jossa on
tie kieltämättä, olen itsekin joskus luonehtinut, että siinä on ehkä tämmöistä katedraalin ilmapiiriä. Se on korkea, se on vähän kaikuva, mutta se on puhdas tila ja se on, on se varsinainen yllätys, kun ihminen astuu tähän rakennuksen sisään. Ja mä pidän itse sitä hyvin tärkeänä asiana sen tähden, että meillä nykyaikana monet museot ovat ehkä liiaksi tällaisia tapahtumakeskuksia, jossa ihminen tuodaan suoraan sinne ikään kuin tapahtumien keskelle, suoraan niihin näyttelyihin. Nyt tässä tapauksessa ihminen tulee ensiksi tyhjään puhtaaseen tilaan ja hän voi siinä vähän niin kuin asettaa oman ajattelunsa sitten ikään kuin järjestykseen ennen kuin mennään näyttelyihin ja talon muihin aktiviteetteihin. Puhutaan materiaaleista. Tämä rakennus on huikea. Ulkopuolelta se näyttää ikään kuin vähän särmikkäältä, mutta sitten aulatila on tällainen hyvin pehmeä muodoiltaan. Minkälaisia materiaalivalintoja teitte tähän rakennushankkeeseen? No, materiaalivalintojen suhteen täytyy palata sinne aivan vuoteen 2005 kevään ja alkukesän tapahtumiin. Tämä kilpailutyö tehtiin itse asiassa silloin erittäin niin kuin hyvin lyhyessä ajassa. Se oli 2 kuukautta. Ehkä 10 viikkoa, mitä tätä ehdittiin työstää, ja kyllä silloin luotiin tämän talon imago, ja silloin esitettiin, että julkisivu on jotakin vihertävää, ja se on jotakin lasia, ja että sisäaula tulee olla tämmöinen hiekkakiven värinen, vapaamuotoinen. Nämä perusasiat luotiin jo silloin kilpailuvaiheessa, ja tämän työn kohdalla kävi niin, että kun tämä kilpailu ratkaistiin, niin tämä nousi hyvin, hyvin paljon jo silloin median, kansainvälisen median, joka oli utelias tietenkin tästä hankkeesta monin tavoin. Ja se eräällä tavalla materiaaleineen, kaikkineen ikään kuin myytiin tämä rakennus siinä vaiheessa. Ja siinä meidän oli sitten pysyminen ja myöhempi vaihe sitten, suunnitteluvaihe tarkoitti sitä, että haettiin konkreettiset ratkaisut, mitä tämä lasi on. Siihen tuli kupari mukaan, julkisivussa on. Me puhuimme täällä zig-zag-seinästä, siinä on tuommoinen terävä kaksi materiaalia, koskettaa toisiaan kupari ja lasi. Sahapintainen julkisivu. Se sävy ja ilme säilyy samanlaisena kuin kilpailuehdotuksessa. Ja sisäpuolen ja sen pääaulan työstö oli sitten ehkä vielä haasteellisempi, koska siinä päädyttiin erinäisten vaiheiden jälkeen siihen, että siitä oli tehtävä kantava seinä, joka oli osa tämän rakennuksen tämmöistä kokonaisrunkorakennetta. Ja se asetti meille sitten erityiset vaatimukset ja aiheutti meille kyllä todella, todella kovan työn, että se saatiin onnistumaan. Se on betonia, tämä itse seinärakenne pinnoiltaan. Siellä on myös teräsrakenne siellä ytimenä siinä seinässä, mutta siinä on molemmin puolin sitten betonikerrokset. Ja tämä väri, mikä siinä on, tämä hiekkakiven väri, mitä pidin hyvin, hyvin tärkeänä, niin se saatiin aikaan sekoittamalla oikean väristä hiekkaa betonimassaan, että se antaa tämän hiekkakiven värin tälle rakennukselle, rakennuksen sisätilalle. No, todella huikea lopputulos. No varmaan tässä suunnitteluvaiheessa myöskin joudutaan sitten miettimään valojen ja varjojen. Tuossa äsken vilahti akustiikka, että tila on kaikuisa, mutta sitten valon sisääntulo ja tällaiset kysymykset. Kuinka se syntyy suunnitteluvaiheessa, tämä tällainen kuvio? Mä luulen, että tässä suhteessa me tullaan hyvin, hyvin lähelle niin kuin joitakin muita taiteen aloja, että mä joskus olen miettinyt, että siinä on hyvin paljon, ehkä en, kun en ole itse säveltäjä, mutta mä voisin kuvitella, että samanlaisesta aika abstraktista asiasta on kyse kuin musiikin tekemisessä, että se pitää jollakin tavalla siellä päässä kyetä lukemaan, että kuinka ihminen liikkuu talon ja rakennuksen sisällä ja myös sen ulkopuolella. Ja kuinka luonnon valo otetaan siihen mukaan, koska luonnon valohan on myös käytettävä taiten. Se tarkoittaa sitä, että luonnon valo käytetään joissakin kohdin rakennusta. Näkymät, millä tavalla rakennuksesta avautuu näkymiä ulos, ne pitää harkita samalla tavalla. Ja koko tämmöinen
mä sanoisin tämmöistä draamallisesta lähestymistavasta se arkkitehtuuri sitten muodostuu. Siellä on huippukohtia, kohokohtia ja sitten pitää, on taukokohtia ja hiljaisia kohtia. Ja se tarkoitti tässä rakennuksessa ihan konkreettisesti muun muassa sitä, että tämän aulan lisäksi, jolla on aika voimakas karaktääri pelkästään sen muodon ja materiaalin vuoksi, muut tilat ovat valkoisia tiloja. Ja se oli yksi semmoinen tärkeä detalli. Siellä on todella paljon muita tiloja ja itse asiassa siellä on enemmän valkoisia huoneita kuin tätä kaarevaa betonipintaa tässä rakennuksessa. Mutta niillä on tärkeä tämmöinen niin kuin säestävä ja tukeva tehtävä ja myös se, että ne kohteliaasti väistyvät ja väistävät tätä dramaattista pääaulaa, että se oli tämmöinen käsikirjoituksen osa. Ja se tukee myös sitä ajatusta, että kyseessä on kokonaisuudessaan puhdas tila. Kyllä se tarkoittaa sitä ja kyllä toki se tarkoittaa myös muiden tilojen osalta ja myös siellä sitten totta kai niin kuin luonnonvalolla ja näkymillä, kuinka rakennuksen sisätilat liittyvät ulkotiloihin, niin ne on niin kuin tärkeitä tämmöisiä välineitä, kuinka arkkitehti toimii. Ja mä itse pidän niitä hyvin tärkeänä, että kun sä nouset portaita ylös, niin sulla avautuu uusi näkymä ja suunta, mihin kuljet tai jos sä käännyt, niin sä kenties löydät katseellasi puistoa tai pystyt muutoin paikantamaan ihan sen visuaalisen kontaktin avulla, että missä päin rakennusta olet. Tuossa ennen haastattelua tutustuin toimistoni CV:hen. Siellä on lukuisa määrä ensimmäisiä palkintosijoja, 36 ensimmäistä palkintoa ja 59 muuta palkintosijaa. Jaha. Näin luin huikeita lukuja. Saanko tehdä tämmöisen henkilökohtaisen kysymyksen? Milloinka tiesitte, että teistä tulee arkkitehti? En nyt puhu koulun hakemisesta, vaan sieltä varhaisesta lapsuudesta ja nuoruudesta. No mä kuulun ehkä vähän tähän harvempaan joukkoon, joka tämän alan löysi vasta aika myöhään itse asiassa, niin kyllä se tapahtuu lukion viimeisellä luokalla päätös, että en haen opiskelemaan arkkitehtuuria. Ja se lähti siitä ja se oli tietysti, jos siitä pikkusen eteenpäin jatkaa, niin opiskelujen alku oli myös aika sellainen vielä niin kuin kysymysmerkki, että miltä tämä ala nyt oikeastaan tuntuu. Aloitin opinnot 70-luvun jälkipuoliskolla vuonna 76 ja se oli myös meidän yliopistoelämässä vielä tämmöistä, ehkä tämmöisen poliittisen yliopistomaailman ja elämän jonkunlaista jälkilöilyvaihetta ja silloin monasti monet muut asiat näyttivät siellä olevan tärkeämmässä roolissa kuin tämä arkkitehtuurin opiskelu, mutta sitten vähän myöhemmin minulla oli suuri onni, että mä ajauduin sitten suuremman opiskelijan. Meitä oli semmoinen 6-8 nuoren miehen ryhmä, 8 studio-nimi tälle annettiin sitten myöhemmin 80-luvun puolessa välissä ja sillä joukolla me tämä oikeastaan työ aloitettiin. Se oli tämmöinen työhuone, jonkunlainen tämmöinen, en sanoisin, open source team, joka sitten vähitellen vakiintui ja siinä 86 vuonna me perustimme silloin todella ensimmäisen toimiston ja meillä oli siinä useita osakkaita. Olimme muuten opiskelijapoikia vielä siihen aikaan ja silloin 86 perustettiin ensimmäinen toimisto ja tämä 8 studion nimeä kantava toimisto ja se perustettiin, koska silloin voitimme ensimmäisen avoimen arkkitehtuurikilpailun, joka oli tai taisi olla järjestyksessään toinen voitettu kilpailu, mutta ensimmäinen, josta me saimme toimeksiannon. Se oli Hausjärven vanhainkoti ja terveysasema ja siitä tämä sitten lähti. Joo, nyt olemme täällä Tehtaan kadulla teidän toimistossanne. Kuinka paljon tämä työllistää tällä hetkellä? No meillä on sillä tavalla aika ehkä tyypillinen arkkitehtitoimisto, suomalainen tyypillinen arkkitehtitoimisto. Tämä henkilökunnan määrä vaihtelee työtilanteen mukaan. Meillä on henkilökunta vaihdellut 15 reilun 30 hengen välillä ja taitaa täällä tällä hetkellä ja nyt tulevan talven aikana olla juuri se noin 15 hengen joukko. Eli aika studiomainen. Suomalaisten arkkitehtitoimistojen koko on keskimäärin muuten aika pieni.
vasta nyt ihan viime vuosina on näkynyt merkkejä, että meillä alkaa toimistokoko kasvaa. Vielä sen verran viivyn tuohon arkkitehtuurikoulutukseen ja siihen liittyviin pohdintoihin silloin nuoruudessa, niin oliko joku suomalainen arkkitehti tai joku kansainvälinen nimi, joka oli ikään kuin tällainen innoittaja siihen, että ryhdytti sitten opiskelemaan arkkitehtuuria? Ehkä ei sillä tavalla yksittäistä nimeä ollut tai en muista, että ja ylipäänsä omassa ja kaveriporukassa niin ei ehkä sellainen idoliajattelu ei ollut esillä oikeastaan millään muotoa. Oli ilmiöitä ja arkkitehtiä, joiden töitä toki seurattiin. Suomessahan silloin opiskelujen alkuvaiheessa tilanne oli siis se, että Alvar Aalto hänen kuolemansahan tapahtui toukokuussa 1976 ja sitten hiukan sen jälkeen meillähän oikeastaan Reima Pietilän nimi oli Suomessa hyvin paljon esillä, mutta me emme sanotaan enkä itsekään nyt erityisesti hänen töitään sillä tavalla seurannut, mutta hänen nimensä toki oli paljon esillä. Meille sen voisin sanoa, että hyvin tarkkaan tuli kyllä seurattua nykyisen akateemikko Juha Leiviskän uraa ja töitä ja hänen hienoja, ei kovin monia työtä hän oli saanut valmiiksi, mutta niitä mitä oli saanut, niin ne olivat kyllä semmoisia, jotka tekivät vaikutuksen juuri niin kuin valon käytön vuoksi. Ja sitten jos nyt haluaa mainita toisen nimen, niin kyllä meillä oli myös sanotaan arkkitehtitoimisto Kulliksen Kairamo Vormala oli hyvin seurattu toimisto, joka teki hyvin hienoa jälkeä ja jonka töistä on varmasti myös opittu. Mikä on vaikeinta arkkitehdin työssä? Tällainen hyvin pelkistetty kysymys tähän väliin. Tietysti tämä arkkitehdin työkin on nykypäivänä niin monimuotoinen ja meillä on enenevässä määrin erilaisia profiileja, ammattikuvia, mutta jos mä ajattelen nyt tätä työtä ja tätä profiilia, mitä mä edustan, että joka on että suunnittelee rakennuksia, pitää arkkitehtitoimistoa, niin kyllä se vaativin ja vaikein asia on, että tämä vaatii oikeastaan hyvin monipuolisia kykyjä, että tämä on semmoinen monitaitoisen ihmisen ammatti, että tietysti sillä pohjalla täytyy olla niin kuin se tosiasia, että suunnittelu, se itse substanssi, se, että mitä suunnitellaan, on se kaikkein tärkein asia, mutta sitten kyllä vaaditaan paljon monenlaisia sosiaalisia taitoja, tarvitaan, joku on sanonut, että täytyy olla hyvän kalamiehen taitoja, koska pidetään siima kireällä ja koska sitä osaa löysyttää, se vaatii semmoista kykyä lukea erilaisia sosiaalisia tilanteita, jotta pystyy sitä työtään sitten kuljettamaan suurienkin ongelmien lävitse joskus. Ei nämä työt aivan niin helppoja ole. Tässä on yritystoiminta mukana totta kai myöskin, että tämä silläkin tavalla vaatii hyvin monia taitoja. Sitä mä pidän itse asiassa oikeastaan kaikkein niin kuin vaikeimpana asiana. Niin tässä joutuu varmasti aika tiiviisti olemaan yhteydessä kaavoittajiin ja erilaisiin viranomaistahoihin. Kansainvälisessä projektissa erityisesti varmasti tämä nousee esille. Suomessahan meillä on aika selvät nämä systeemit. Miten Puolassa nämä kuviot menivät? Niin kuin tänä päivänä siis suunnittelutyö on ryhmätyötä. Se ei ole nyt mikään klisee, näin se vaan on, että jo pelkästään se, että tämmöinen talo suunnitellaan ja piirretään, se vaatii jo täällä meidän toimiston sisällä ja erityisesti kansainvälisessä hankkeessa, jossa toimijat tulevat vielä ulkomailta, niin se vaatii tältä suunnitteluryhmältä jo aikamoista yhteen sopivuutta. Ja tulos on sillä tavalla monen ihmisen tulos. Ja sitten meillä on totta kai kontaktit viranomaisiin, käyttäjiin, joskus sijoittajiin, rakentajiin ja niin poispäin, että sillä tavalla näitä osapuolia on hyvin paljon. No, mitä Puolaan tulee ja tähän Varsovan hankkeeseen, ja ehkä jos vähän vertailee arkkitehdin roolia Puolassa ja täällä Suomessa, niin Puolassa arkkitehdin rooli tämän työn perusteella on varsin korostettu, että arkkitehti on
kyllä kaikissa pienemmissä ja suurimmissa asioissa päätöksentekijä. Ja se koskee oikeastaan ihan konkreettisia kaikkia suunnitteluratkaisuja ja muuta, että arkkitehdin leima tarvitaan ennen kuin mitään muutoksia esimerkiksi suunnitelmiin voidaan tehdä. Että se oli oikeastaan aika hyvä kokemus. Arvelisin, että matkapäiviä kertyi aika paljon, kun tämä museo rakentui. Kuinka tarkasti osallistuitte sitten ihan käytännön työn valvontaan? No täällä rakennustyön valvonta, meillä oli yhteystoimisto, paikallinen niin sanottu local partner, joka otti sitten aivan niistä päivittäisistä velvoitteista vastuun, koska työmaalla aika ajoin täytyy, ja tämän hankkeen kohdalla itse asiassa aika usein siellä oltiin päivittäin. Lisäksi meidän toimistosta oli sitten oma edustus, joka kävi siellä kivaimpana aikana joka toinen, kolmas viikko, ja kyllä mullekin niitä matkapäivöjä on kerääntynyt varmaan tuolla taitaa parisataa käyntiä kaiken kaikkiaan olla näin 10 vuoden ajalta. Teidän asiakkaanne ovat Suomen valtio, kaupungit, kunnat, säätiöt ja miksei myös yksityiset tahot. Minkälaisia tulevaisuuden projekteja on työn alla täällä kotimaassa? No nyt tällä hetkellä meillähän on, niin kuin näitte tuosta meidän reverensistä, niin tehtävät ovat hyvin moninaisia ja erilaisia. Hyvin pienistä, hyvin suuriin rakennuksiin. Että pienin taitaa olla tuossa Auroran sairaala-alueen porttirakennus 25 neliötä, jossa muuten oli varmaan 30 ihmisen porukka kokoontui suunnittelukokouksiin. Ja suurimmat ovat sitten yli 30 000 neliömetrin yliopistorakennuksia. Tällä hetkellä me työskennelemme kaupallisten rakennusten kanssa myös. Meillä valmistuu Tikkurilaan matkakeskuun rakennus ja rakennetaan useassa vaiheessa. Sen ensimmäinen vaihe on juuri valmistumassa. Työskentelemme myöskin Helsingin Itäkeskuksessa kauppakeskusrakennuksen kanssa. Meillä valmistui juuri Oulussa suuri koulurakennus, Kastellin koulu. Ja tietysti tällä hetkellä on vireillä myös joitakin kutsukilpailujahan. Meillä on yleensä menossa joku koko ajan. Tällä hetkellä aloitetaan tekemään Ouluun Jukkavaaraan myös uutta koulukeskussuunnitelmaa. Entäpä ulkomaisia kohteita, onko tulossa? No tällä hetkellä me olemme mukana eräässä kutsukilpailussa, kansainvälisessä museokilpailussa, mutta siitä on nyt todettu ja sovittu niin, että kilpailujärjestäjä tiedottaa sitten tästä vielä erikseen. Mutta että tällä tavalla ei toimeksiantoja tällaisen työn avulla sillä tavalla tipu, että kyllä niin kuin kansainvälinen kilpailu on kova ja arkkitehtipalveluista on erittäin kova tarjonta. Se nähdään monin eri tavoin ja jopa meidän Suomen markkinoille tällä hetkellä kyllä suuntautuu, mitä tulee kilpailuihin. Monet kilpailusta ovat myös tämmöisiä build and design tyyppisiä tai design and build tyyppisiä kilpailuja, joissa tarjotaan sekä suunnitelma että rakennuksen rakentaminen kustannuksineen, joka tarkoittaa, että se on yhteistyön tulosta rakennusliikkeen ja arkkitehdin kanssa. Ja näihinkin on Suomea kohtaan hyvin suuri kansainvälinen kiinnostus, että kyllä tulevaisuudessakin nämä kansainväliset työt, niin kyllä ne täytyy voittaa, ei tietysti niitä sillä tavalla tarjota. Toki optimistisena ihmisenä ja arkkitehdin on oltava aina optimistinen, muutenhan ei tätä työtä pysty tekemään, niin totta kai aina tuolla takaraivossa on odotuksia, että kenties sitten jostakin päin otettaisiin yhteyttä ja tarjottaisiin jopa suorana jotakin vähän samankaltaista hanketta kuin mitä tuonne Varsovaan saatiin. Puhutaan hetki tästä maamme pääkaupungista Helsingistä, sen skylineista ja sen arkkitehtuurista. Minkälaisena teidän silmiinne avautuu Töölönlahti ja sen ympäristö tänä päivänä? No Töölönlahti kyllä tulee jäämään Suomen ja tämän pääkaupungin rakentamisen kyllä historian ihan erityisluvuksi. Se täytyy muistaa, että se on todella pitkän prosessin tulos. Tuossa luin Helsingin Sanomista pari päivää sitten, 50 vuoden takaa Alvar Aalto totesi, että ei voida, Töölönlahti ei ole sorsalammikko tai joku maalla luonnossa oleva lammikko, vaan että sille täytyy löytää niin kuin luonne ja se on julkista tilaa ja se on osa Helsinkiä. Siitä lähtien tätä keskustelua on käyty
on tehty lukuisia kaavaehdotuksia ja järjestetty kilpailuja. Mä en henkilökohtaisesti ole ollut koskaan oikeastaan vakuuttunut siitä asemakaavaratkaisusta, mikä siihen sitten loppujen lopuksi saatiin, eli että radan varsi rakennetaan tuolla tavalla radan suuntaisesti, kun se on nyt tehty. Mä ymmärrän, että sillä on että tähän on jouduttu ja miksi näin on tehty, mutta että se lopputulos kaikesta huolimatta on asemakaavatasolla ollut minusta ei valmis ja kypsä. Ja se selittää myöskin sen, että siinä on ehkä nyt tänä päivänä tiettyä tavanomaisuutta siinä radanvarren alueella. Toki keskeneräistä työtähän ei koskaan saa arvostella. Sekin pitää muistaa. En malta olla kysymättä, että mikä olisi ollut vaihtoehto kaavoitukselle, jos ajatellaan sitä? No, semmoista suusanallista vaihtoehtoa tälle kaavoitukselle en osaa tarkasti sanoa, mutta nyt tuossa saattaa olla, että kameran linssissä on sattumalta vieressämme oleva pieni paneeli. Huomaan, että sitä nyt ei ole tämän kysymyksen viitoittamana tähän tuotu, mutta kun se siinä sattuu olemaan, niin toteanpa vaan, että tuossa tehtiin takavuosina yksi kilpailuehdotus, missä ratapiha laskettiin sinne kokonaan sinne kellarikerrokseen tai maan alle ja mietittiin, että voitaisiinko tuota Pasilasta saakka näin tehdä. Oltaisiin saatu vapautettua ratapiha-aluetta ja rakennettua se kunnolla. Ja ehkä se vaihtoehto olisi ollut tämä ratapihan päälle rakentaminen. Ylipäänsä on hyvä kysymys, että onko tarpeellista tällaista aluetta Helsingissä rakentaa näin voimakkaasti. Onko tarpeellista, että keskustan kaikki alueet rakennetaan. Meillä on rakentamisaluetta muuallakin. Mutta sanotaan nyt loppuun, että ei tässäkin suhteessa on oltava optimistinen. Mä uskon, että tämä Töölönlahden alue kehittyy ja se tulee saamaan oman imakonsa, sen sitä puistoaluetta, sen pihajärjestelyitä jatkorakennetaan. Me odotamme jännityksellä, siinä on tulossa hieno kirjastorakennus. Toivotaan sille menestystä, että siinä onnistutaan. Niin mä uskoisin, että nyt tässä 5-6 vuoden päästä me vasta lopullisesti näemme Töölönlahden sitten kokonaisuuden. Ja mä olen sanonut sillä tavalla myös, että kyllä siinä toimistotalon rintamassa, mikä siihen on nyt rakennettu, on toki tehty myös hyvää työtä. Siinä on taitavat arkkitehdit olleet työn kanssa tekemisissä ja se sillä tavalla edustaa meidän tämän hetken hyvää suomalaista arkkitehtuuria, mutta se asemakaavallinen ratkaisu, mikä siinä on, niin sitä mä olen itse kritisoinut. Tähän lopuksi ihan kysymys korkeasta rakentamisesta Helsingin alueelle. Mitä mieltä olette siitä? No, se on myös tämmöinen kestoaihe. Mä en ole sillä tavalla kantaani muuttanut, että minusta Helsinkiin voidaan rakentaa korkeita rakennuksia, kunhan niiden paikat mietitään ja harkitaan. Ja minusta Kalasataman alue on ollut sopiva paikka ja mä uskon, että siitä tulee, sille on isot odotukset sen onnistumiselle. Sitten Pasilan seutu, ne ovat riittävän etäällä tästä ihan ydinkantakaupungista. Tätä silhuettia on kyllä hyvä kunnioittaa, mikä tähän vanhaan Helsinkiin on meille jäänyt. Tämä harvinainen kaupunki maailmanlaajuisesti, että täältä ei törötä lasisia torneja siellä täällä. Kiitän tästä haastattelusta ja onnittelen Finlandia-palkinnosta. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Ja hyvät katsojat, kiitos teille mukanaolosta ja ensi viikolla jälleen palaamme sitten ruutuun uuden aiheen kerran ja antoisia katseluhetkiä Alfa TV-kanavalla.